Yo, what's good? Sunnuntai 8.9.2024. Ollaan Made in Hell studioilla kuvaamassa jouluspaitoja, longsleevejä ja sit ristoksia. Hei. Olemme tekemässä meininkiä. Aika safka, kun pulla pais raks. Polta mun back, se on tuotu Saksasta. Mun polmani paita, se on tuotu Ranskasta. Pulla takas, mä tuon tuohon paskasta. Hemoresseistä. Niinku aina. Michigan vielä siitä asti, kun Airplane teki päinvastoin massia. Pari champagne mun kassi. Lovarissa hatsi, kun stepataan taksiin. Hän on minun assistentti. Seuraava kokous, Rasmus, on kello 2 ja se on... Mut joo, hyvät kuvaukset. Alkuun se meidän tunti käytettiin kaikkiin valoihin aikaa, että saatiin valot hyvin. Oli semmoista pientä varjostusongelmaa. Varjot tuli näkyviin ja pahasti. Mut tällaista on välillä. Kyllä loppupeleissä kaikki meni hyvin. Tai siis toivottavasti en mä oo nähnyt vielä mitään kuvia kyllä. Basic shit. Pitkästä aikaa kuvattiin. Niin, pitkästä aikaa. Musta tuolla. Mä en tiedä milloin tää video tulee ulos, mutta riistokki tulos. Hemo riistokputki on tulos. Niin oikeesti 2 viikossa sieltä tulee hemo. Ja varmaan tää video ulkon kun longsleevissa pihalle tälleen ja polopaidat. Mitä sanoo? Rich Planet 2025. Making history. Tää historiaa.